Sijoitusmarkkinalla ollaan nähty laskua nyt jo monta kuukautta, kun ensin inflaatio oli kovassa kasvussa, mikä sai markkinaan jännitystä ja sit inflaatiota vastaan odotetaan, että nyt keskuspankit tekee jotain, eli siis lähtee nostamaan korkoja ja muutenkin tiukentamaan rahapolitiikkaa ja se pisti markkinoita laskuun entistä enemmän. Ja nyt viimeisimpänä markkina on pistänyt laskuun se, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaa ja aloitti sodan siellä. Ja nyt tähän sotaan liittyvät asiat jännittää ympäri maailmaa, mutta jännittää etenkin täällä Euroopassa, mikä on näkynyt Euroopan pörsseissä varsinkin, tosi isona laskuna. Tällaisena aikana sijoitusten seuraaminen voi olla todella vaikeaa, kun joka päivä mennään vaan alaspäin, alaspäin, alaspäin. Nyt ollaan kuitenkin nähty siis jo semmoisia päiviä, että ollaankin yhtäkkiä tultu tosi paljon ylöspäin, mutta sitten seuraavana päivänä lasku onkin jatkunut. Ja esimerkiksi mun sijoitussalkku on tänä vuonna pelkästään pörssisalkku siis 1600 euroa miinuksella, mikä tarkoittaa noin 14 prosentin laskua mun sijoitussalkussa. Ja tähän päälle siis vielä mun kryptosalkku, mikä on myös ollut laskusuunnassa. Ja vaikka tämmöisen aikana sijoitusten seuraaminen on vaikeaa, niin olisi tosi tärkeää kuitenkin muistaa tehdä ne säännölliset sijoitukset ja jopa tehdä enemmän kuin ne säännölliset sijoitukset, eli pistää rahaa vähän lisää sinne, koska nyt hinnat on niin alhaalla, että sä saat periaatteessa ostettua esimerkiksi Helsingin pörssin osakkeita samaan hintaan kuin missä ne on ollut yli vuosi sitten viimeksi. Eli käydään tällä videolla vähän läpi sitä, että minkä takia mun mielestä nyt on erittäin hyvä aika aloittaa sijoittaminen, ja jos sen sijoittamisen on jo aloittanut, niin miksi nyt on erittäin hyvä aika jatkaa sitä säännöllistä sijoittamista ja jopa pistää vähän enemmän rahaa sinne, jos on vaan ylimääräistä rahaa laittaa sijoitusmarkkinalle. Jos sä et ole vielä aloittanut sijoittamista, niin ensimmäinen asia, mikä täytyy tehdä, jotta sijoittamisen voi aloittaa, Aloittaa, niin on se, että avaa jonkun sijoitustilin. Toki sijoittamisen voi aloittaa myös omassa pankissa ja sen pystyy tekemään monissa pankissa ilman mitään sijoitustilejä mutta itse esimerkiksi mä käytän Nordnetin palveluja indeksirahastojen ja rahastojen ostamiseen, ja indeksirahastot on varsinkin sellainen, mitä mä suosittelen, että aloittelijoiden kannattaa käydä tutkimassa, kun sijoittamisen aloittaa. Ja Nordnetista löytyy markkinoiden halvimmat indeksirahastot, minkä takia mä sitä itse käytän. Tämän lisäksi mä ostan Jenkki-osakkeita Trading 212-palvelusta, jossa pääsee ostamaan ulkomaisia osakkeita täysin ilman mitään ostopalkkioita, ainut kulu, minkä ne peri on 0,15 prosenttia valuutanvaihtokulua. Ja mä linkkaan nämä molemmat palvelut, Descriptioniin, jos kiinnostaa käydä tutkimassa näitä palveluja ja tonne Trading212-palveluun, jos rekisteröityy ja käyttää mun koodia MSS, niin sieltä saa ilmaisen osakkeen, joka voi olla jopa 100 euron arvoinen. Jotta voidaan ymmärtää, että minkä takia on hyviä ostopaikkoja markkinoilla just nyt, niin täytyy ensimmäisenä miettiä vähän sitä, että miten osakkeiden hinnat muodostuu. Koska monilla voi olla se ajatus osakkeista, että se osakkeen hinta kautta osakkeen arvo suoraan kertoisi siitä, että miten sillä firmalla menee. Ja vaikka yrityksen liikavaihto vaikuttaakin osakkeen hintoihin tietenkin, se näkyy siellä plussana tai miinuksena riippuen miten yrityksellä menee, niin markkinatilanne vaikuttaa osakkeen hintoihin myös erittäin vahvasti. Nimittäin osakkeen arvot määräytyy kysynnän ja tarjonnan lakien mukaan, eli yksinkertaistetusti silloin kun on paljon ostajia ja on pieni määrä osakkeita, niin osakkeen hinta tuppaa nousemaan. Ja sitten taas, kun on paljon osakkeita ja vähän ostajia, niin siinä kohtaa osakkeen hinta tulee yleensä alaspäin tai vähintään pysyy sitten samalla tasolla. Eli osakkeen hinta ei ole sidottu siihen firman tulokseen, vaikka tietenkin varsinkin isot sijoittajat ja sijoitusfirmat niin tutkii sen firman tulosta ja tekee sijoituksia sen firman tuloksen ja odotuksen perusteella. Mutta nyt kun on tämmöinen epävarma aika markkinalla, kun nyt on korkojen nostopelot jännittää, inflaatio jännittää, nyt tämä sota jännittää sijoitusmarkkinaa, niin nämä kaikki lähtee laskemaan markkinaa tavoilla, mitkä ei liity mitenkään niiden firmojen liiketoimintaan. Siellä on toki semmoisiakin firmoja, joille vaikutusta tulee esimerkiksi Venäjä pakotteista ja tulee vaikutuksia tästä ylipäätään, että tavaroiden ja raaka-aineiden hinnat nousee, niin niiden liiketoiminta heikkenee. Mutta siellä on paljon semmoisia firmoja, mihin vaikutus tulee olemaan tosi pieni ja se liiketoiminta tulee jatkumaan ihan samalla tavalla ja jopa voi parantua tämän kriisin myötä. Eli sijoittamista täytyy miettiä sillä tavalla, että se on pitkä prosessi, jotta on mahdollisuus antaa tämmöisten epävarmuuden varmojen aikojen mennä ohi ja odottaa, että ihmiset alkaa taas tutkia niitä liiketoimintoja ja niiden firmojen fundamentteja ja sit sijoitukset alkaa liikkua taas niiden mukaan. Ja koska yksittäisen firmojen ja osakkeiden tulevaisuuden arvioiminen voi olla todella vaikeaa ja on vaikeaa varsinkin aloittelijoille, niin sen takia indeksirahastot varsinkin jo sellaisia, mitä aloittelijan kannattaa lähteä tutkimaan, mutta löytyy kanavalta video indeksirahastoista laajemmin, jos kiinnostaa tietää, mä linkkaan sen tohon ja myös tämän videon loppuun. Mutta pitkällä aikavälillä indeksit Jenkeissä ja Euroopassa on aina päätynyt Plussalle, vaikka siellä onkin ollut välissä monia vuosia, milloin ollaan menty alaspäin. Eli se on täysin normaalia, että markkina menee myös välillä alaspäin, kun välillä sitten taas noustaa monta vuotta putkeen. Ja tietenkin on myös firmoja, joiden liiketoiminta heikkenee ajan myötä ja osake tulee alaspäin, mutta laajoissa indekseissä ne heikot firmat suorattuu pois, kun siellä on niitä parempia firmoja, jonka tuotto sitten taas on paljon parempaa. Ja tämän takia hajauttaminen on tärkeää, hajauttaa just laajoihin indekseihin, missä on paljon erilaisia osakkeita, ja sitten hajauttaa myös maantieteellisesti ympäri maailmaa erilaisiin indekseihin. Mutta jos nyt ollaan päädytty siihen, että indeksit pitkällä aikavälillä on tähän asti aina jatkanut nousuaan, keskimääräinen tuotto esimerkiksi S&P 500 indeksissä on ollut noin 7 prosenttia. Ja tämä meinaa sitä, että välillä ollaan noustu ja välillä ollaan laskettu, mutta se keskimääräinen tuotto pitkällä aikavälillä on ollut 7 prosenttia. Mitä siellä indeksien tasolla nyt sitten tapahtuu? Onko nyt semmoinen aika, kun kannattaisi työntää paljon rahaa sinne markkinalle, vai onko nyt semmoinen aika, että kannattaisi vielä odottaa, että tulee parempi paikka, vai kannattaisiko odottaa ihan vaan monta vuotta ennen kuin lähtee sijoittamaan, että mikä on tilanne nyt markkinalla? No, tässä kuvaushetkellä Helsingin pörssi on nyt siinä tilanteessa, että laskua on tullut niin paljon, että me ollaan vuoden 2020 marraskuun tasoilla. Eli siis jos nyt sijoittaa Helsingin pörssin yleisindeksiin, niin sä saat ostettua osakkeita samalla hinnalla kuin missä me ollaan oltu vuoden 2020 lopussa, eli noin puolitoista vuotta sitten. Ja kun miettii, että vuoden 2021 aikana Helsingin pörssi tuotti kuitenkin noin 19 prosenttia, niin me ollaan tultu aika reippaasti alaspäin. Viimeisistä huipuista laskua on nyt tullut noin 21 prosenttia. Ja sitten taas tuolla Amerikoissa niin S&P 500-indeksi, mikä on ehdottomasti maailman suosituin indeksi, niin on nyt tullut viimeisistä huipuista 12 prosenttia alaspäin, mikä ei ole siis läheskään niin paljon kuin täällä Helsingin pörssissä, mutta ollaan kuitenkin viime kesän tasoilla sielläkin. Ja yleensä puhutaan karhumarkkinasta siinä kohtaa, kun lasku on tullut vähintään 20 prosenttia, ollaan ylipäätään semmoisessa markkinatilanteessa, missä markkina tulee alaspäin, mutta tämä ei ole ihan semmoinen jämpti termi, että täytyy aina olla 20 prosenttia. Eli itse nyt ainakin ajattelen, että me ollaan nyt karhumarkkinassa, vaikka esimerkiksi S&P 500-indeksi ei ole vielä niin alhaalla. Ja sitten taas jos katsotaan historiallisesti, niin S&P 500-indeksin karhumarkkinat on kestänyt noin vuoden ja laskua on tullut 36 prosenttia. Ja sit jos katsotaan millaisia härkämarkkinat on ollut S&P 500 indeksissä, niin ne on kestänyt noin 5 vuotta ja tuottoa on tullut 180 prosenttia. Eli laskuajat tosiaan kuuluu markkinaan ja välillä ne voi kestää jopa pidempään. Nyt jos keskimäärin se on noin vuoden tai karhumarkkina, niin ne on voinut olla todella paljon pidempiä ja välillä ne on ollut todella paljon lyhyempiä. Esimerkiksi vuoden 2020 romahdus, mikä johtui tästä pandemiasta, niin se oli virallisesti karhumarkkina, mutta se kesti tosi lyhyen aikaa, koska siinä kohtaa keskuspankki riensi apuun ja pisti markkinat nousuun. Mutta Historiallisesti härkämarkkinan kesto on siis aina ollut pidempi ja tuottoa on tullut enemmän. Eli tämän takia pitkällä aikavälillä me ollaan aina jääty plussalle keskimäärin se 7-8 prosenttia vuodessa. Mutta jos mietitään, että keskimääräinen lasku on ollut 36 prosenttia, niin tähän meinaa sitä, että me voitaisiin nähdä vielä todella paljon laskua tässä karhumarkkinassa. Jos me nyt edes päästään sinne 20 prosenttiin SP500-indeksin kanssa, mikä tekisi tästä virallisesti karhumarkkinan. Se meinaa, että tosiaan meillä voisi olla kovasti laskua tulossa, niin kannattaako nyt sitten lähteä sijoittamaan, jos siellä voi tulla vielä halvempia hintoja? Mikä olisi sitten parempi paikka? napata itselleen osakkeita tai rahastoja tai mitä ikinä. Ja mun mielestä nyt olisi just hyvä aika al aloittaa sijoittaminen sen takia, koska nämä luvut on kuitenkin vaan keskiarvoja. Koska me ei voida tietää, mitä tulee tulevaisuudessa tapahtumaan, me voidaan vaan tutkia historiallista dataa ja sen perusteella miettiä, että mitä on aiemmin tapahtunut, niin mikä on todennäköisesti se, mitä tulee tälläkin kertaa tapahtumaan. Me ei siis voida tietää, mitä tulee tapahtumaan, ja sen takia varmin tapa hyötyä siitä, että hinnat on alhaalla, niin on se, että aloittaa sen sijoittamisen jo ennen kuin me ollaan semmoisissa lukemissa, mihin me ehkä voitaisiin mennä. Eli siis nyt kun me ollaan nähty kovaa laskua jo, niin me voidaan nähdä vieläkin sitä, mutta me voidaan myös olla näkemättä. Ja sitten taas, jos jää odottamaan ja ei pistä rahoja sinne markkinalle nyt, niin silloin voi käydä niin, että me lähdetäänkin nousemaan ja pääseekin sijoittamaan vasta sellaisissa lukemissa, missä me ollaan oltu vaikka tämän vuoden alussa. Voi hyvin olla, että me jatketaan tätä laskua ja siinä kohtaa täytyy sijoittajalla nyt olla se suunnitelma kunnossa, että mitä aikoo sijoituksilleen tehdä kun ja jos lasku jatkuu. Mä itse oon jatkanut säännöllistä sijoittamista ja oon tehnyt sen suunnitelman jo kauan aikaa sitten, että mä jatkan säännöllistä sijoittamista, oli se markkinatilanne mikä vaan. Ja nyt kannattaa oikeasti tehdä itselleen se suunnitelma selväksi, eli aloittaa vaikka semmoisella summalla, mikä on itselle säännöllisesti mahdollista laittaa vaikka joka kuukausi, eli ei mitään liian isoja summia vielä tässä kohtaa, vaan pikkuhiljaa, vaan tulee sinne markkinalle sisään. Eli siis ei tarvitse pistää sinne heti satoja euroja tai tonneja, nyt ensimmäisenä päivänä vaan pikkuhiljaa lisää sitä omistustaan siellä markkinalla ja miettii just, että on pitkä monenkymmenen vuoden prosessi. Itse aloitin rahastosijoittamisen 20 eurolla ja ensimmäisen vuoden päätteeksi mun sijoitussalkku muistaakseni oli joitain satoja euroja. Eli siis todellakaan en aloittanut isolla summilla, nyt kuitenkin kolme ja puoli vuotta myöhemmin, niin ollaan jo siellä noin 15 000 euron paikkeilla koko sijoitussalkun kanssa. Mutta kurkataan nyt vähän graafeja lisää, jotta ymmärretään, että minkä takia se säännöllinen sijoittaminen kannattaa. Koska kun me sijoitetaan samoihin sijoituskohteisiin, niin silloin sen sijoituskohteen keskiostohinta määräytyy sen mukaan, että millaisissa eri lukemissa sä oot tehnyt niitä ostoja. Eli kun sä ostat laskumarkkinassa ja se sijoituskohde tulee alaspäin, niin silloin se sun keskiostohinta laskee, ja sitten taas kun noustaan ylöspäin, niin silloin se sun keskiostohinta nousee. Tämä tietenkin riippuu paljon siitä, että milloin sä oot aloittanut sijoittamisen, että mikä on sun se aikaisempi keskiostohinta. Esimerkiksi jos on aloittanut viime vuonna nyt rahastosijoittamisen, ja sieltä ollaan nyt tultu alaspäin, niin nyt sulla on mahdollisuus laskea sitä keskiostohintaa. Itse mä oon esimerkiksi sijoittanut OMX H25 indeksiin, mikä on Helsingin pörssin 25 vaihdetuinta yhtiötä. Tällä hetkellä tosiaan Helsingin pörssi on tullut niin paljon alaspäin, että nyt sieltä saa ostettua osakkeita samalla hinnoilla kuin missä ollaan oltu viimeksi vuonna 2020. Eli tämä meinaa sitä, että kaikki ostot, mitä mä oon tehnyt viime vuonna, on tehty korkeammilla hinnoilla kuin missä ollaan nyt. Eli kaikki ostot, mitä mä teen nyt, niin on parempia hintoja kuin viime vuonna tehnyt ostot, mikä laskee sitä mun keskiostohintaa, jos mä oon esimerkiksi tehnyt viime vuonna sit enemmän ostoja kuin sitä aiemmissa lukemissa. Ja tämä tarkoittaa sitten taas sitä, että kun me täältä taas jossain kohtaa noustaan, niin se mun plussalle pääsemishetki on paljon aiemmin kuin jos mä en ostaisi tällä hetkellä. Koska sitten kun se keskiostohinta tulee alaspäin, niin siinä kohtaa myös se Plussalle pääsemishetki tulee alaspäin. Ja sitten taas kun me noustaan sinne aiempiin huippuihin, niin on paljon enemmän tuottoa, koska sä oot ostanut sieltä alempaa lisää itselle sinne sijoitussalkkuun. Ja nyt joku voi miettiä, että minkä takia ei sitä vaan sijoita tuolla pohjilla. Minkä takia aloittaa sijoittaminen nyt, jos me vielä voidaan mennä alaspäin. Ja minkä takia ylipäätään tehdä sijoituksia muualla kuin siellä pohjilla. Ja tähän vastaus on helppo, koska sä et nimittäin onnistu tekemään niitä sijoituksia siellä pohjilla pelkästään. Koska se pohjan ennustaminen siinä kohtaa, kun me ollaan siinä laskumarkkinassa, niin on ihan täysin mahdotonta. Me ei voida tietää tälläkään hetkellä, että jatkuuko lasku vielä, me nousuun tästä, ollaanko me nähty pohja jo vai tuleeko vielä uusi pohja, jonka takia säännöllinen sijoittaminen on kaikista järkevin ratkaisu, koska me ei voida tietää, mitä tulee tapahtumaan. Ja koska me ei voida tietää, koska se pohja on, niin järkevintä on tietenkin aloittaa ostot silloin, kun sitä laskua on tullut jo jonkin verran. Koska se viittaa siihen, että me oltaisiin kuitenkin matkalla sinne pohjalle, tai me oltaisiin lähellä sitä pohjaa, riippuen siitä paljon, sitä laskua on nyt tullut. Ja nyt esimerkiksi huipuista laskua on tullut Helsingin 21 prosenttia, ja S&P 500 on sen 12 prosenttia miinuksella, niin me ollaan siis ihan selkeästi ainakin matkalla sinne pohjalle, me ollaan reippaasti esimerkiksi Helsingin pörssissä niin jo reippaasti laskettu, mikä meinaa sitä, että nyt voisi olla se hyvä aika aloittaa sijoittaminen, jos me lasketaan tästä vielä entisestään, niin ehkä pikkasen boostaa niitä ostoja siinä kohtaa, kun ollaan menossa alaspäin, jos on vaan mahdollisuus siihen, ja sitten taas kun noustaan, niin voi jatkaa sitä säännöllistä sijoittamista sillä summalla, minkä on päättänyt sijoittaa joka kuukausi. Mutta tosiaan, jos sä et ole vielä aloittanut sijoittamista, tai muutenkin vähän mietityttää, että mitä nyt tekisi omalla sijoitussuunnitelmalla, niin mä haluan tuoda muutaman vinkin tähän loppuun, varsinkin aloitteleville sijoittajille. Ensimmäinen on se, että älä sijoita kaikkea ylimääräistä rahaa kerralla, vaan aloita säännöllinen sijoittaminen, ja aloita se semmoisella summalla, mikä sulla on jatkossakin mahdollisuus pistää joka kuukausi, ja sitten sen lisäksi sä voit tehdä ekstra ostoja kuukaudessa, esimerkiksi jos sulla on jotain säästöjä, mitä sä mielellään laittaisit markkinalle, niin voit tehdä niitä ekstraostoja sitten siellä välissä, mutta koska meidän on tosi vaikea ennustaa, että koska se pohja on täällä, niin voi olla järkevää pistää sinne iso summa nyt, tai voi olla järkevää pistää sinne iso summa kuukauden päästä. Tämän takia helpoin suunnitelma on vaan se, että jakaa sen isomman summan pieniin summiin ja tekee sitä vaikka viikkojen ajan, Eteenpäin. Sitten toisen kohta on se, että aloittelijalle indeksirahastot on erittäin hyviä sijoituskohteita, varsinkin laajat, kuluttomat tai pienikuluiset indeksirahastot on hyviä. Kannattaa kuitenkin muistaa hajauttaa ympäri maailmaa erilaisiin maihin, koska tässäkin kohtaa täällä Euroopassa, koska meillä on ollut paljon laskua, se johtuu siitä, että meillä on paljon riskiä myös tähän Venäjän pakotteisiin ja muihin näihin liittyen. Voi olla, että tulevaisuudessa kasvu täällä ei ole niin kovaa kuin esimerkiksi Jenkeissä. Ja tämäkin on taas sellainen kohta, että ei me voida tietää tämän takia mä itse olen esimerkiksi hajauttanut Suomeen, Tanskaan, Jenkkeihin ja sen lisäksi vielä vihreän energiarahastoon. Eli mulla on erilaisissa paikoissa niitä sijoituksia ja jossain mä toivottavasti hyödyn enemmän, jotta ne toisaalla tulevat tappiot sit katetaan sillä tuotolla. Sit kolmantena, kerrytä sijoitusten ohella myös puskuria, eli siis älä laita kaikkea sun ylimääräistä rahaa sijoituksiin, vaan kerrytä myös puskuria esimerkiksi säästötilille, mulla on Svea Economy säästötili, mikä maksaa mulle todella pientä korkoa, mutta korokaa kuitenkin. Ja mä itse on kerryttänyt noin kuukauden tulojen verran tätä puskuria. Tässäkin ihmisillä on omia preferenssejä, jotkut tekee muutaman kuukauden palkan verran säästöjä, ja jotkut tekee vain puolen kuukauden. Mulla on ollut semmoinen puolen viiva yhden kuukauden tulojen verran yleensä puskurissa. Ja sitten neljäntenä, jos kiinnostaa suora osakesijoittaminen tai kryptosijoittaminen, ja sä oot vasta aloittamassa sijoittamisen, niin ehdottomasti mun mielestä tutki ensimmäisenä niitä indeksirahastoja, ja pistä niihin säännöllinen sijoittaminen menemään, ja sitten sen jälkeen rupee tutkimaan osakesijoittamista tai kryptosijoittamista, ja oikeasti tutki niitä asioita, ennen kuin lähdet hosumaan ja työntämään sinne markkinalle vaan johonkin jotain. Koska siinä on mahdollisuus myös tehdä tosi huonoja päätöksiä ja menettää sitten mahdolliset hyvät tuotot. Eli opiskele asioita lisää, ja esimerkiksi täältä mun kanavalta löytyy molemmista aiheista todella paljon videoita. Mä linkkaan tähän loppuun kaksi aloittelijoille sopivaa videota. Klikkaa jommasta kummasta ehdottomasti, jos kiinnostaa. Klikkaa myös descriptionista linkkejä sinne Nuusnetin palveluun tai Trading212-palveluun, jos kiinnostaa ne palvelut. Pistä alhaalta myös tykkäysapipohjaan ja kanavatilaukseen, ja me nähdään ensi videossa tyypit.